Nyt mennään. Tultiin tuossa hetken matkaa tämmöstä oikein mukavaa maisemareittiä. Ja täältä oli tämmönen uima-allas. Ei kyllä mitään lämmintä vettä siinä oo. Se kylmä. On se semilämmin. On se niinku siis... Ei se mukavaa, mut... On se lämpimämpää kuin suomalainen järvivesi ikinä edes niinku kesällä. Joo, tää kyllä yrittää olla vähän lämmintä. Mutta ei tää kyllä mitään kovin lämmintä oo. Tässä on kyllä ihan kivat maisemat, kun katsoo tonne noin, vaikka noin taka-alalle, niin sieltä missä muussa kylpylässä on tämmöiset maisemat. Villiveikkaus, että toi kohta kallios mikä höyryä, niin siellä on varmaan lämpimämpää vettä. Smart. Ei mikään tuu vähän hattutelinen. It's not that bad. Much better. Yeah, go to Really? the corner. Yeah, because behind her head there's a source of the hot water. Ah, yeah. Thanks I for see. the tip. Thank you. Joo, ilmeisesti täällä on tämmönen vähän lämpimämpi nurkkaus. Uida sinne. Joo, tässä on lämmin. Oho. Siitä tulee meille lämmintä vettä. Ai, se oli kuumaa. Yllättävää sinänsä. Jep. It's really hot. Nimimerkillä poltin varpaani siihen juuri. Ja kyllä täällä voisi ihan hengaa pidempäänkin. Jep. Tarjosi vaan pari kaljaa. Täällä nää muut kaverit on ollut Fiksumpi. meitä fiksumpia. Jep. Toki tässä on se, että täältä täytyy ajaa poiskin. Se kyllä. Mut sä voit ajaa. Aha. Mut siis ainoa mikä tässä ehkä vähän harmittaa on se, että siis tää vesi tosiaan ei ole ihan hirveän puhdasta. Täällä lilluu tämmöstä leväkaveria aika ahkeraan tahtiin, niin eikä tässä ole hirveästi mitään mahdollisuutta päästä yllättäen suihkuun. No mutta tossa on toi puro. Sinne vaan. Jep, se on just se paikka mihin mä haluan mennä. Se näyttää niin hirveän lämpimältä ja mukavalta ja siltä ettei siihen kuole. Jep. Joo, et niinku vähän jännittää se, että mitä kaikki loiseläimiä taas tulee tuotua mukana, mutta muuten ihan jees. Matka tänne oli tosiaan melko villi, kun me tultiin jonkin verran matkaa semmoista pientä savi-muta-kuratietä meidän kauniilla valkoisella Pololla. Ei oo enää valkoinen. Ei oo enää valkoinen. Vähän kuumotta, kun se ei oikein oo mikään niinku maastoautokelpoinen ja siellä oli muutamassa kohtaa aika syvääkin monttua. Jännän äärellä oltiin. Sitä mä mietin, että miten muut ihmiset on päässyt autoilla tänne, koska me jätettiin semmosen melko ison vesi- ja lumisohjolätäkön niinku toisella puolella auto, kun me ajateltiin, että emme päästä siitä yli. Ja sit siitä huolimatta niinku porukat oli tullut jollain Toyota Jariksella tänne niinku sen pienen montun yli. Niin Joo, niillä on kyllä sellaiset omat reitit. jep. Mä en kyllä tiedä, että mistä, koska siis tänne oli tasan se yksi reitti, koska muualla näyttää niinku muut suunnat näyttää täältä. Niin mä en tiedä, että onko se tullut jotain vuoren rinnettä jollain Toyota Jariksella. Se olisi kyllä näkyy. Vähän alkaa olla nälkä. Alkaa vai? Kyllä. Yllättäen puuro ei pidä nälkää 2 saakka päivää. Totta. Plus 1 5. Plus leipä. Plus leipä, missä oli jäävuoria. Ei. Juu. Semmonen uima-alla sit tällä kertaa. Vähän on vilponen nyt kun tulee täältä ylös. Ja tää kaakelointi tässä lattiassa ei oo ihan valmis vielä. Mut kyllä tää muuten oikein pätevä uimahalli on. Mut toisaalta, mikäs nyt tässä hengaillessa?
luonnon äärellä. Itsekin vähän niinku luonnon tilassa tässä. Vahva suositus. Suosittelen käymään. Vähän oli nihkeetä pukea tälle kylmässä, märässä pukuhuoneessa. Pukuhuoneen lattialla oli semmonen 2-3 senttiä vettä ja sitten siinä oli yksi semmonen lankkuasia, minkä päällä koitat sit tasapainotella, ettei ole seuraavaksi sukat ja kaikki ihan märät. Ja se vesi siellä lattialla oli totta kai luonnollisesti aivan jääkylmää. Mutta siis kannattaa ehdottomasti tulla tsekkaamaan, jos Islantiin tai Reykjavikin lähistölle eksyy, koska tää on aika niin kun jännittävä, hieno. Ja päästiin näköjään lähtemään just kun sade alkaa taas. Juhu! Et kun oltais tullut tänne uimaan, niin jos olisi satanut, sit olisi voinut kastua.